Niin, mutta jonkun pitää auttaa minua. Hän taitaa puhua totta. Ei hän pure. Mitä muutakaan voin tehdä? Hyvä on, Flynn Rider. Olen valmis tekemään kaupat. Mikä? Katsohan tänne. Tiedätkö, mitä nuo ovat? Aina prinsessaa varten lähetetyt lyhdyt, niinkö? Lyhdyt? Ne eivät ole tähtiä. Ja huomen illalla valaistaan yö taivas näillä lyhdyillä. Sinä toimit oppaanani, viet katsomaan lyhtyjä ja tuot takaisin tänne. Sitten, ja vain sitten, palautan sinulle laukkusi. Tuliko kaupat? Ei onnistu. Valitettavasti kunkulla ja mulla ei kato oikein synkkaa juuri nyt, joten en voi viedä sinua sinne. Jokin toi sinut tänne, Flynn Rider. Oli se mikä hyvänsä. Kohtalo, sallimus. Hevonen. Olen päättänyt luottaa sinuun. Karmiva erehdys, kuule. Kuulehan sinä, kun sanon sinulle. Vaikka purkaisit tämän tornin, kivi kiveltä, ilman minun apuani et ikinä enää näe kassiasi. Tehäs tää selväksi. Jos mä vien sut lyhtyjen luo ja tuon takaisin, niin mä saan laukkuni takaisin. Minä lupaan. Ja kun lupaan jotain, en ikinä koskaan riko lupaustani. Näin on. No joo, kuule. Mä en halunnut alentua tähän, mutta sä suorastaan pakotat mut. Tässä tulee hehkutus. Tää päivä nyt ei mene ihan putkeen. Ei oo mun tapaista. Hyvä! Mennään kattoon lyhtyjä. Ihanaa! Ups. Siinä meni hehkutus.